Okei, eli tää on siis GVS Studio Finland. Ja mä näytän teille vähän meidän paskahuussia täältä. Täynnä romuttamoa ja romupat. Siis täällä vaikka niin. Live-striimit vedetään. Joo, täällä live-striimit kattokin melkein romahtaa ja tässä on marjapuskia, tuossa on vähän lisää puskia. En tiedä mitä punamarjoja ja sitten mustiksia oli. Ja tässä on meidän taloa. Ei oo mun. Niin ja... Okei, nyt mennään sisään. Welcome. Welcome to home. Hey, welcome to jungle. Eli Toni ja Ville ja minä. Okei, eli tässä te näette vähän meidän olohuone tai eteistä. Täällä on näköjään lanit jo pystyssä. Ja tää on vähän sekainen, mutta ei oo tullut siivottua vähän aikaa. Setup tulee. Tonin huone setup tulee joskus tässä lähiaikoina. Tossa on mun tietokone. HP joku. Ja sit tässä on toi... Jere näköjään pelaa Minecraftia ja mun stereot, jotka on levällä. No, mutta se on moro.